Päiviä taas kaikille ja hyvää päivää. No joo, mä oon vielä vähän kipeänä, niin mä pistän aina mikrofonin pois, kun mä yskin. Tai sitten en, mutta joo, tänään meillä olisi tarkoitus saada Leon rankille 25. Se on aika lähellä sitä, niin tänään me sitten vähän pelataan sitä, että saatais. Mennään ensimmäiseen matsiin heti. Nytten. Joo. Ei, tää on tää huono spavni. Joo, ei peveli. Ei voi olla, tää on niin huono spavni. Legit häviää tänä erää. Mä oon pelannut jo pari matsia, mutta ne mä voitin. Pelasin sillä pari kertaa Leoninkaan. Ui. Kävin muuten aika lähellä. Ui, pervel. Ei, eläkää. Nyt Shelly ole siellä ja yritä pärjätä. Ui juma, sillä on hyperlataus. Ui juma. Sen näkee tuolla, kun sen rymäpää alla on toi palkki, niin siellä on se hyperlatauksen kuva. Ja itellä mulla on vaan varuste tälle. Joo. Oli äkkiä pois. Ei, mä kuolin. Sarjasta tulee vähän nyt Shelly, hyvää. Ei, elää jaksa. Ihan ok, sijoitus 3. Ei mikään ihmeellinen. Päästään edes vähän eteenpäin. Vielä on vähän kipeänä. Otan vähän vettä. On ollut niinku kohta viikon. Sinne kun mä menin maanantaina ihan normaalisti kouluun, mutta sitten taas se ei tuolla Gussilla kuulmailla. Tai joo, mitä siitä. Niin siis mä menin kouluun kyllä ihan normaalisti, kunnes sitten maanantai-iltana mulla tuli todella huono olo. Mulla sattui todella paljon mahaa. Menin nukkumaan, niin aamulla selvisi, että mä oon oikeesti kipeänä, vaikka mä luulin, että mä en oo silleen hirveesti kipeänä, kun mua nipisti vaan vähän, mutta ei silleen ihmeellisesti. Sieltä jää 1. Sori, jos mun ääni on aika niinku tämmönen matala, kun melkein jokaisessa videossa on, kun mulla ei oo semmoista ihan kunnollista mikkiä. Elä! Ei, Korte! Sitten tulkaa, niin mä tapaan teitä. Hyvä, kuole. Näittekö te, kuinka lähelle se meni? Ei! Ei, nyt äkkiä karkuun. Mennään tänne. Jäähän tähän hetkeksi odottelemaan, että se Bibi tulee. 3, 2, 1. Noniin. Hyvä Bibi. Joo, selkkaus. Ei, mä jäin tohon. Apua. Ei. Ei. No ihan ok. Tuli eniten tuho ihan mukavasti. Oho. Mennään vaan. Mä nyt 500 XP:n takia. Mä lopettaisin koko peli. Pidetään tää meidän putki päällä. Älkää kysykö, jos tää video niinku katkee yhtäkkiä. Mut mä kuitenkin jatkan tätä, jos se katkee. Kato, kun se on mä pelaan tabletilla, niin se näyttökuvaus on tuolla yläkerrassa, tai tuolla oikeassa vasemmassa yläkulmassa. Niin jos mä sieltä vahingossa painan, niin sitten se menee kokonaan pois. Tai sitten mulla lähtee mikki. Kuten siinä
yhdessä, jos mä pelasin sitä. Mä en muista se pelin nimeä silleen erikoisemmin. Tai joku peli se oli. You kidding me? Et sä kyllä mikään Darryl ole. Maailman huonoin Darryl. Joo, nyt vaan kämpitään täällä. Ei kun mennään tänne piiloon. Kämpitään myö täällä. Pakko vähän liikkua, ettei tuu ettei tuu pysähtymisharjoitusta. Toivottavasti kukaan ei löydä tänne. Hyvään piiloon. Toivottavasti ei. Ui pirse. Joo, täällä on ihan mukavat kupit. No niin, Grove. Ei! Ei, karva. Sori. Ei, mitä sä voit kuolla yhdestä iskusta? No jaa. Jatka. Joo, se oli 23 tasolla. Ei paha. Enää 2 tahon päässä. Se ei oo edes paha. Selakkaus on ihan tarpeeksi hyvä. Täällä on 1 joukkue timantilla ja kullalla. Sitten tuolta 1 tämmönen merkki. Pämme. Sieltä Pampers! Joo, nice. Tapaa se. Oi! Oh my god, mä säikähän tää peli, jos se olet tässä. Viiper. Mä kuolen kohta. En kuole enää. Täällä näköjään 1 kube. Ei, mä hyppään tänne. Nyt mä vaan jäin. Ei. Vitossia. Come on. Eikä. Joo, Nanin kanssa ei mennä. Hihihi. Tehtiin joku menen källä. 1 voiton päästä. Ei oo enää. Eiku, mä säästän. Mä säästän. Mä oon säästämies. Mä säästän sen 1 voittoon. Todella sitä video oikeesti kestää, kun mun pitää saada Edgarille ränkille 25. Ei tuolla Liili on. Se on legendaritasolla ja sitten sillä on vielä niinku Marsin maine. Joka on niin ärsyttävää. Ja hei, mun joukkuekaverilla näittekö te kuinka lähellä? Sieltä jäi 1. Katohan meikää spektaa näköjään joku. Sieltä Poko ja Drakon kimppuun. Noin. Apua, se kävi muuten lähellä. Ei nyt. Ei vitsi. 4. Come on. On pakko mennä. No niin, Kenji, tuut sä. Ei se tuu. Alkaa, se on selvä. Yeah. Mennään sitten ilman Kenjiä, mutta mennään sittenkin vaan Kitin kanssa. Se kelpaa. Sieltä.
Mä oon vähän hoopeinen. Joo, nyt tuli kova! Houlis moulis, mä säikäsin. Leipään ton limppu. Noin. Tähän sille no ei pistetä. Ei, se on niinku ihan niin pienestä kiinni. Se on niin pienestä kiinni oikeesti. Että saa tän mikä Edgar nyt? Ei täällä on Shellillä mainetta jo. Ei, silläkin on just Saturnuksen maine. Miksi niin monella pitää olla Saturnuksen maine? Se oli lähellä. Mennään hakemaan toi Vivi. Eikö ei mennäkään, kun sekin kämppi. Joo, mulla on superi. Mulla on superi. Hyvä kitti, ota se. Mennään tähän kämppiin. Jos tossa on joku, niin se kävisi riippi, jos mä oikeesti hyppäisin, mutta mä en hyppää. Ei täällä oo ketään. Se menisi ihan turhaan se mun superi, jos siellä ei ois. Oh my god, mun oli pakko lähteä nopeesilla pois. Mun on pakko jäädä tähän kämppimään. Come on, mä säikäsin, sorry! Ei, sorry tosta äsken. Ei, come on, joo, ei mitään. Sori kun mä tein tuon äänen. Mä säikähin niin paljon sitä. Otetaan tääkin samalla. Miksi? Siis varmaan ootte huomannut, että mulla ei oo Brawl Pass plussaa. Siis muutenhan mulla olisi Spikekin auki. Ai niin, mulla on muuten pakko näyttää teille yksi juttu, jonka mä saan. Kattokaa, tää on aivan hullun siisti. Mulla ei oo muuta kuin tää posauttaja ja mikä muuta. Tää on niinku niin siisti. Sitten mä sain tän. Tää tikki ei oo niin ihmeellinen. Sitten mä sain Pennin. Mä en oo oikein hyvä Pennillä. Mä hävisin jokaisen ottelun siihen. Mitä mä pelasin. Sitten mä sain Gailin. Ja kattokaa mitä mä sain. Tää on ehkä hulluin veto, mitä mä oon koskaan sanonut. Tää on mun siistein skini kaikista brawlereista. Lukuun ottamatta yhtä. Ei se nyt oikeesti oo tuo. Tai siis toi oli mun siistein skini kyllä, mikä multa löytyy. Ja yksi on tämä. Kannesta, joka on yksi todella, siis se on tää Fiftari. Tai siis niinku mulla on Mortiksella liian monta skiniä. Tavallaan kyllä puuttuukin siltä liian monta skiniä. Mutta ehkä siistein tämä. No mennään pelaamaan. Joo, hirveän ei varmaan edes huomannut, että mä oon saanut 8000 pokaalia täyteen. Olisiko siitäkin mun pitänyt tehdä video? No en oo tekemässä, koska mä oon jo saanut. Joo, ja siis arvatkaa mitä? Mä sain mun pienemmälle käyttäjälle, joka on siis mun puhelimella. Tää on siis mun tabletilla. Niin siis mä sain sinne Squeakin 10 riplippaasta. Oikeet, voitteko kertoa? Mennään tänne päin. Miten nämä 3 niinku ehkä maailman harvinaisinta Brawl Stars skiniä on tullut? Siis tässä on Gussin harvinaisin skini, tää maailmanmestari Gus. Sitten on Jääkiekko Mortis, joka on Mortiksen harvinaisin skini. Ja vielä Peliraivo Tara.
Niinku oikeesti. Nää on näitten harvinaisimpia skinejä, nää on tällä hetkellä myynnissä. Pitää hemmettiä. Kun en käsitä. Niinku oikeesti. Oh my god. Toi on outo asia. Miksi nämä merkit on kalliimpia kuin pelaajakuvakkeet? En tiedä. Mulla on noista kaikki paitsi hänkiömeisiä, mitä tuossa Brawl Pass-jutussa äsken oli. No mennään kuitenkin pelaamaan. Ja mennäänpä sitten seuraavaan. Ei täällä ei. Mitä? Täällä on Colette ja Amber samalla ränkillä. Helkkuja! Helppo. Nice, jäi. Sitä on niin helppo ottelu. Tää on vaan niinku puskossa kämppimistä. Ei muuta. Mutta mua vaikka kyllä pelottaa se Amber ja Colette aika paljon. Ne on niitä mun pahimpia vihollisia. Ne on tuolla, mä näen. Näittääkseni ne oli tuolla. Pitäisikö lähteä haastaa? En mä viittiin lähteä haastamaan niitä, ne on kyllä niin OP. Mä en tiedä miksi mä kierrän täällä. Jää mieluummin vaikka tähän puskaan. Jos ne on oikeesti tossa, niin voi vittu. Onks ne tuolla? Oh. Oi oi. Oi oi. Se missas 2 osua, 3 osua, 4, 5. No nyt. Se missas 5 osumaa musta. Onko oh my god. Oh my god. Hyvä Amber, jää sinne. Mitä? Ei voi olla. Mä sitten menin jäämään. Joo, olipa hauskaa. Pitäisikö seuraavaksi vaihtaa vaikka ryöstöön? Ei Edgar niin ryöstössä niin hyvä on. No, tyrmäyksessä se on aika hyvä. Ainakin mulla se on aika hyvä tyrmäyksessä. No niin, mennään. Toi Stuukin pelottaa aika paljon ja toi Jean. Jean on aika paha. No ei se niinkään niin paha oo. Kyllä se vähän silleen, se on siinä ja siinä. Sieltä tulee se stummista, mitä mä pelkään. Täältä tullaan. Just 8 HP. Oh shit, tossa on Mortis. Jos se tulee tähän puskaan, niin mä oon rip. Älä ammu. Me ollaan selkkauksessa, hyvä, me ollaan selkkauksessa. Mä lähden hyökkään. Noppelukuri. Ei, mä kuolin, se oli 10 kuvea. Tossa on just Rox. Ei, sieltä tule. No niin, Bulli, sä hoidat se homma. Ei, mä kuolin taas. Tää on niin paha peli.
Ei, no niin, sitten se meni jäämään. No ei haittaa. Pitäis päästä ykköstasolla. Joo, se on kohta 24 taso. Se on oikeesti kohta 24 tasolla. Mutta mä pelaan yhden matsin vielä kaksinpeliselkkaasti. Ja sit mä vaihan johonkin muuhun ja pelaan sieltä sitten yhden ränkin, koska niissä saa normaalisti enemmän niitä pokaaleja niistä vähän isommista. Esimerkiksi ryöstöstä, painoalueesta ja ylemmäs. No ränkkedi ei oo niinkään ihmeellinen, koska sitä mä en ite tykkää silleen hirveän paljon pelata. Vaikka mä sitten pääsisinkin parempien pelaajien kanssa sitten pelaamaan, mutta ei. Miksi sä oot Ronaldo? Miksi sä oot just Ronaldo? Ja tässä tulikin mieleen, että kumpi on parempi, Messi vai Ronaldo? Pistäkää tonne kommentteihin. Kumpi on parempi? Omasta mielestä ehkä Messi on parempi kuin Ronaldo. Mutta kaikilla on omat mielipiteet. Mä en itse silleen tykkää siitä Ronaldosta hirveesti. Joo, se oli just vähän hoopeesempi kuin mä silti lähdin karkuun. Joo, sillä oli just... Miksi mä en jäänyt tappelemaan sen kanssa? Vittu Primo. Ei! Hitsi. -1. Se on kuitenkin 3 pokalin päästä. Mennään vaikka tyrmäykseen. Sitten kämpitään jossakin puskassa ja hakataan kaikki. Mennään vaikka tohon puskaan, joka on ihan se spawnilla. Oi. Ai että meillä on mändi. Mennään tänne puskaan. Täältä mä rakeitan kaikki. Ota. Minä paljasta mua täältä tuntikki. Sieltä jäi 1. Nice. Mändi vai jäi kerran. Katsokaa nyt kuinka OP mä oon. Eiku Edgari. Ei, mä kuolin, ei. Mä kuolin. Joo, holy shit man bro. Sä et voi pärjätä niille. Dynamite, varo! Hää! No ei, se tulee Mortis. Varo Mortis! Ei tää tikki voi pärjätä. Ei tää tikki vaan voinut mitenkään pärjätä. Ja sitten olisi meidän takaisin tänne. Oh my god. Eikä jäänyt vielä kukaan. Tein edes vähän siihen damakeen. Se on 2v2, hyvä. Nyt se on 1v2. Ei mitä! Ei voi olla. Miten te ette pärjännyt kahdestaan silleen? Miten ne ei oikeesti voinut pärjätä niille kahdestaan? Mitä hemmettiä? En tajua. Oikeastaan on käsinyt kohta varmaan tunnin tää video, kun mä yritän saada yhtä rämäpäätä rankille 25.
Ei! Mä en varmaan saa sitten enää ikinä sitä tätä Edgaria ränkille. Sille isommalle ränkille. 25! Joo, aina kun tää Edgar osuu, niin tää hiilaa. Mä vasta nyt tehoksasin sen. Jei, wuhuu! Ilmassa. Ja nyt tässä se on 1-1, eli nyt se selviää tästä. Se on nice. Nice. Se oli helppo. Kun en olekaan tähtipelejä, niin tää oli helppo voittaa. Oh my god, se on niinku ihan... Se on 10 pokaalista kiinni niinku. Oh my god. Ei näin kerran, mun olisi pitänyt mennä 2 pelisekkaukseen, koska sieltä saa paljon pokaaleja. Sieltä saa oikeesti paljon pokaaleja. Se pääsee ykkössiin. Tai ei, mä menin sitten tyrmäysotteluun, koska on 10 pokaalista kiinni. Tai 11. Niin sanotusti. Muuhun melkein just tossa. Rikon panos. Oh my god. Mikä mua näin paljon vaivaa. Joo. Nice. Sieltä tuli 1 tappo. Siis tää on oikeesti kehittänyt kohta varmaan tunnin puoli tuntia. Superi. Joka on hyvä asia. Mä vähän... Ei mä en. Stu vastaan Riko. Sun on pakko voittaa. Ei! Ei, mä jäin. Se on sitten 2-2. Mä hävittiin tää ottelu, mutta tää on 32 ja toinen on 366. Hyvä. Hilkkainen nopea. Kyllä pystytte pärjäämään niille. Hyvä, te pärjäätte niille. Ei! Come on. Se onkin 14 pokaalista. Näistä takaisin 2 peliä. Sitä on niin raivostuttavaa hommaa saada joku ränkille 25. Oikeesti tää on niin raivostuttavaa. Pitäisikö Leo saada sitten seuraavaksi ränkille 35? Ei täällä on maanmainen, voi. Come on. Pysyn täällä piilossa. Mä menen hakkaamaan Rufsin tuolta. Ei! Et kuole!
Miksi mä jäin nyt oikeesti koko ajan? Mä en enää osaa pelata Edgarilla. Mä oikeesti pelaan niin pitkän, kunnes se on sillä rankilla 25. Ei, meillä on 2 Edgaria. Miksi? Jos haluatte ottaa mut kaveriksi, niin mä voin näyttää sitten, kun mä oon saanut Leonin rankille 25. Elää, kuolee. Ei! Anteeksi, joo, sori. En mä enää jaksa pelaa Edgarilla. Mä ehkä saan tämän, mä tein sitä videoa heti kun mä saan, mutta siis joo. Tossa on toi koodi, tossa alhaalla. Niin saatte mut kaveriksi. Ottakaa jos haluakaa. Mulla mahtuu vielä kavereita vaikka kuinka paljon. Niitä on vasta vähän. Alle 60, kun mennään kavereihin. Niin mennään ihan alas. Ja täällä on, mulla on 60 kaveria. Mahtuu kyllä vielä. Heittäkää vaan pyyntöjä, niin mä voin hyväksyä niitä. Se olisi tässä tällä kertaa, mutta mä teen video, jos mä saan tonne rankille 25. Siis mä en tiedä miten, että siinä on kestänyt niin pitkä, mutta kyllä mä sen joskus vielä saan. Se on ensi video asti, moro!